Mikko Tolvanen, HPK on aika mukavassa voittoputkessa, 4 voittoottelua alla, 5 tänään haussa. Mitä asioita HPK:n pelissä on parantunut alkukaudesta? No, ollaan puolustettu tosi hyvin ja sillain pelattu taistelevaa lätkää, että tiukkoja pelejähän nuo kaikki on ollut, että ollaan saatu käännettyä voitoksi. Monen muun joukkueen tavoin HPK:ssakin on ollut pelaajamuutoksia, on saatu NHL-apuilla. Miten se on vaikuttanut joukkueen peliin? Onko se hyvä vai huono asia, että siinä tuolla tiettyä turbulenssia on? No, nämä kaksi uutta äijää, jotka tuli viime viikolla, niin on kyllä ollut tosi hyviä pelimiehiä, että meillä se on ainakin ollut ihan positiivinen. Mikä arvioisit, mitkä tällä hetkellä HPK:n pelissä ovat niitä vahvuuksia, millä noita otteluita käännetään voitoksi? No just se tiukka puolustuspelaaminen ja semmoinen kova taistelu, että ne on ne meidän vahvuudet. Minkälainen teillä on maalivahtien peluutussysteemi? Onko siinä joku selkeä linja vai katsooko valmennusjohto aina päivä kerrallaan tilannetta? Joo, päivä kerrallaan mennään, että yleensä edellisenä päivänä aina kerrotaan, että kuka pelaa. Itselläsi on nyt muutama ottelu niin, että et ole ollut jäällä. Minkälaista se on pitää itsensä vireessä ja valmistautua uudestaan tuonne tolppien väliin? No ei, siinä harjoittelee vaan hyvin ja elää muuten sitten tuossa mukana touhussa, että ei se nyt sillä lailla niin kummasta ole. Itsellä sekin on kuitenkin voittopeli alla. Minkälaista kamppailua tänään odotat? No tiukkaa peliä, että Ilves on semmoinen taisteleva jengi kyllä, että kova taistelupeli tulee. Mitä muuten Ilveksestä, kuinka paljon olet seurannut täällä tapahtumia ja tänne tulleiden uusien miehien tilastoja? No en tossa sen enempää, tietysti ne sai sen uuden maalivahin, että varmaan saavat siitä vähän nostetta ainakin. Varmaan sitä ei kuitenkaan peliaikana ehdi katsella, mitä siellä vastakkaisella maalla tapahtuu. No ei se oikein. Veskarit ei kuitenkaan toisellensa ammu pelissä, että ei se oikein vaikuta omaan tekemiseen sillä. Mitä mielestäsi Ilveksen vahvuuksia on tuolla jäällä? Edellinen kohtaaminen kuitenkin kääntyi HPK:lle 3-0. No, hyvin luisteleva porukka ja sillain niin kuin vähän sama kuin meillä, että lähtenyt vähän alta vastaana kauteen, niin varmasti taistelevat kovasti, niin kuin mekin.